ja vastaan kilpailun loppuvaiheessa, vaan Ron Dennis ilmoitti radiossa, että pojat sitten ajat toisiaan ja vastaan, kun siinä Heikki Kovalainen ja Jenson Button ottavat kontaktia keskenään. Ja Button joutuu tulemaan, ei kyllä tämä on nyt sitten varikello, kun tulee varikolle, mutta toivottavasti Heikki ei nyt siinä sitten autoa pahemmin enää telonnut. Tässä tulee tilanne uudestaan. Etusiipeen kyllä ottaa kiinni. Aika kovasti osui kyllä etusiipeen, mutta... Heikki ilmoittaa näkemyksensä myös. Ei voinut mitään, Heikki oli vaan niin lähellä siinä takana ja tietenkin Button...